Tehän saitte äänestää, mitä hauskaa voisimme tehdä tällä lukukaudella. Lähdemme yllätysretkelle! Yes! Silloin on vaarin häät ja me mennään niihin koko perhe. Häh? Onko se tosissas? Voisitko kuvitella olevasi minun best man? Sinulla olisi tärkeä rooli häissä. Ajaa? Mun pitää sanoa Sofille! On muuttanut mieltä. En halukaan häihin. Lasse, minun best man. Hei. Hei. Täytyy lähteä. Onko suunnitelmaa? Missä Lasse on? Se karkasi kotoa. Niin, Helmer aikoo livistää häistä ja on karannut. Kuinka hä? Mitä hätä, kuinka hä? En mä tiedä. Mitä täällä tapahtuu? Vaari siis lähti. Riittää nyt jo. Mitä sinä teit? Ei kun toi on vähän vajaa. Mitä palusta? Yes. Me ollaan tosi fiksuja. Sä maksat tästä vielä. Nyt hukkui Håkankin. Okei. Kaikki hyvin, ei hätää. No? Tiedhän sä, ettei kulutus pienene, vaikka sä tankkaat vähemmän. Ai mitä? Auto kuluttaa ihan yhtä paljon.